ATRB eli All Terrain Road Bike. Se on Tapio T, terve moro hei! Tänään ohjelmassa kansallispuistoretki Raleigh Soetemelk maantiekilpa pyörällä, taskussani Rinklessi-purkki sekä 1 litran marlimansikkajuissi leka. Reitin työnimi tänä lauantaina 5.7.25 on kevyt all road. Kohteenani on vanha kunnon tuttu Sturträsk, tuo suuri järvi Sipoonkorven suuren kansallispuiston eteläosissa. Reitti sinne on vähän semmonen, no ei ehkä suorin. Tein tämmösen kombinaation näitä lähiseudun hiekkateitä ja missä on pakko mennä asfalttia, niin siellä mennään sitten asfalttia. Ja kuitenkin vähän semmonen niin sanottu all road henkinen pyöräilyreitti. Katsotaan mitä kommuutti tarjoilee. Mä sieltä jotain highlightseja napsin tuon matkan varrelle. Onhan tämä heinäkuu ollut kyllä semmoista hiekkatielenkkien aikaa, kun se innostus iski. Hiekkalaatikkoleikit alkaneet. Tuokaa ämpärit ja lapet, niin minä teen hiekkapannaaneita. Kyllä täällä hiekkateillä asuu semmonen omanlaisensa rauha, mitä välttämättä ei tuolta asfalttitien laidasta aina löydä. Tuosta bunnyhopilla tuon 500 metrin esteen yli. Ei muuta kuin kiertotietä etsimään. No Johanne on tämä alueen myllänne. Siellä on ihan jäätävä kokoinen kasa graveliä. Hehe, sitähän tultiin hakemaan. Olipa mukava lasku. Täältäpä lähtee joku tämmönen ulkoilutie, mitä mä en oo aikaisemmin käynyt ajamassa. Tuossa yksi ilta kävi ajelemassa lenkiä ihan muuten vaan Ralehkilla silloinkin. Muutaman 4 kilometrin alueella kodin lähellä. 16 kilometriä pääosin tämän tyyppisiä hiekkateitä. Etsimällä näitä ei etsiä tarvi. Ja aina kuitenkin tuttujenkin reittien ympärille äkkiä piiloutuu jotain tämmöisiä pieniä pätkiä, mitkä on vielä ajelematta. Graveli on semmonen mukava pinnoite tuolla yleisemmän tienpinnotteen joukossa. Kyllähän tässä mieli pysyy virkeänä, kun ei ole aina tuttuinta reittiä. Täällä muistaakseni oli jotain vähän polun tapaista. Jalkaudumme tarvittaessa, mutta ei ihan heti. Onko tämä se paikallinen Paris-Roubaix? Eillaanpa ihan pottuillaksi tätä mukulakiveä pitkin vähän aikaa. Kun niin helpompi väylä vieressä. Mikähän on tämän Mukulakiviteen historia? Kymmenen aktiivisen pyöräilykesäni aikana tässä. En oo muuten tästä vielä Ralehkilla käynyt rymistelemässä. Montako 100 kilsaa tätä vielä kestää? Taitaa olla kiekot vähän rihtauksen tarpeessa. Tämän perään lasini huurtuvat. Selvästi tässä tulee kuuma.
Ei kerta kaikkiaan. Tämä on aivan upeata. Ehkä mä nyt vähän aikaa täältä tien oikeasta reunasta maltan tämmöstä vähän helpommin ajettavaa linjaa kulkea. Yläkroppa, etenkin kädet, saivat muikea hieronnan. Ja alla on terästä. Se jotenkin suorastaan kutsuu tällaiseen nykyaikaiseen modernin soratiepyöräilyyn, kuten olen kuullut jonkun sanovan. Monet on varmaan oppinut tietämään meikäläisen semmosena rauhallisia vauhteja suosivana kuskina. Tuossa kun tein analyysiä 400 sen keskinopeuksista eri etappien välillä oli päälle 20 ja jossakin oli jopa 13, jotain. Ja kun kaikki ynnättiin yhteen, niin se oli kuitenkin se päälle 15 kokonaiskeskinopeus, kun maaliin päästiin. Olikohan 15,8, mä nyt ei ulkoa muista. 25 tuntia 43 minuuttia kuitenkin meni siihen 400. Siitä voi ynnäillä äkkiä pikaisena päässä laskuna. Monesti on liputtanut henkilökohtaisena mielipiteenä rauhallisten vauhtien puolesta randotouhuissa. Jokainen tietysti ajakoon sitä vauhtia, mikä itsensä onnelliseksi tekee. Mitä mä oon oppinut tänä vuonna? Ehkä ajamaan vielä rauhallisemmin. Voihan nenä. Tämä on väärä polku. Täytyy ottaa tästä tämä polku oikealle, niin mä menen sitten oikeata reittiä, jonka olen piirtänyt. Sekoilu kuuluu peliin. Tiedä sitten kuinka pitkään tuossa olisi pitänyt harhaa ajaa, että olen ruvennut tuo navigaattori huutamaan, että olet poistunut reitiltä. Aika säpäkästi se tuolla maantiellä neuvoo, mutta sitten kun lähtee tänne maastoon, ei ole oikein kokemusta, miten se tämmöisessä polkupyöräilyssä toimii. No niin, taas ollaan reitillä. Kyllä mä aika tarkkaan katson, minkälaisten kivien yli ajelee. Täälläkin on tuommoisia, tuossakin yksi terävä maassa törröttää tuota polun vasemmalta reunalta. Sievästi täytyy ajella. Varmaan 11 kilsaa on menty, kun tuossa oli äsken tuolla Rajakylän seuduilla, niin 10 piipitteli mittari, niin tarkoittaa, että on joku vitonen tuonne Sturträskille. Ihana mitä kaikkea lähiympäristö voikaan tarjoilla. Voi vitsi. Voisi vähän kuumotella, jos täällä olisi liukasta, mutta onneksi ei ole. 2 vaihtoehtoa ja mun reittini vie tänne. Onpas ahdas väli. Aseetto ja kadenssi 80. Se on tämmönen erityisen maistuva pätkä tänään.
aikaa täällä. Yksi lenkkeilijä tuossa tuli vastaan. On täällä näköjään muutama ihminen kalahommissakin. Rauhallinen on heinäkuun 5. täällä. Syyslomaviikolla oli paljon enemmän populataa liikkeellä. Täällähän on sipsit halennut, kun on ollut niin möykkynen kyyti. Kalureita siinä määrin, että ajas varmaan maantie 100 näillä. Päivän hike a bike. Tuhkimökki on vielä paikalla. Tasakallion tien parkkipaikka. Olipas kyyti. Siinä ne rauhalliset vauhdit. Tästä kulkee mukava reitti Hakunilaan. Tämä on sellainen jo monta kertaa ajettu. Aika tämmönen hyvin tampattu tämä polunpinta kyllä on. Ei auta, loppuu pitoon kesken, vaikka vaihteet onkin. Älkää jarrut pettäkö. Pian alkaa ole tämän päivän hiekat ajeltu. Hiekkakakut valmiina ja kerätään ämpärit ja lapiot koriin ja suunnataan tuonne ihan oman kotipihan hiekkalaatikolle pelivälinettä rassailemaan, vähän ketjua putsaamaan. Uutta rasvaa sinne ja semmoista. Nytpäs ystävä hyvä, minä lausun sinulle kauniin kiitoksen sen johdosta, että olet tämän hiekkatien-vaiheisen pyöräilyvideon tekevien katsellut. Toivottavasti ilo ja rauha sun päiväsi.
Varmasti nähdään seuraavalla kerralla.